венен инкери суамела жат петех валген да кески кезен юханнус прознеко денен груадан аловехен гатчинан пирен сиверскоин поселкас синне кей карелан инкерелештеги хен кескес оле кондо похен кихара тансиолко. Kihara yhtye esitti juhannuksen juhlissa muutaman inkeriläisen ja suomalaisen tanssin. Tanssiryhmä perustettiin vasta pari vuotta sitten Kontupohjaan ja se oli Kiharan ensimmäinen kiertue Karjalan ulkopuolelle. Juhlissa yhtye lumosi yleisöä tansseillaan ja puvuillaan. Kauniit suomalaiset kansallispuvut yhtyeen jäsenille on ommeltu Karjala-Suomi-ystävyysseuran hankkeen tuella. Juhlakonsertissa esiintyi myös paikallisia inkeriläisiä laulu- ja tanssiyhtyeitä. Yleisö piti hauskaa laulo- ja tanssi esiintyjien kanssa. Yhdessä laulettiin inkerin suomalaisten hymni. Laajan konserttiohjelman lisäksi juhlissa pidettiin erilaisia työpajoja. Juhlan vieraat tutustuivat alueen historiaan oppaiden seurassa. Markkinoilla myytiin muistolahjoja, muun muassa Karjalassa printattuja inkeriaiheisia kirjoja. Paikalla oli paljon kukkia ja muita koristeita. Hatsinan piirin hallinto ja inkeriseura järjestivät keskikesän juhannuksen juhlan kauniissa Lälenluk-nimisessä paikassa Ortesjoen rannalla. Juhannus on perinteinen valon ja keskikesän juhla, jota vietetään kesäkuun lopussa kesäpäivän seisouksen tienoilla. Se on yöttömän yön juhla. Niin Siiverskan juhlissa oli mukana juhannuksen perinteiset symbolit, niitä, joilla poltettiin juhannuskokkoa ja joilla laskettiin kukkaseppeleitä.